torstaina räjähtää. Mä oon pommin varma siitä, että Hitki tulee niin kovaa. Voittopeli alla. Stadin Kingia tulossa tänne ainakin pussilastillinen, ehkä enemmänkin. Meillä on niin hyvä jengi tällä hetkellä kasassa, että mä en näe mitään epäselvyyksiä, että miksei me pärjättäisi. Joo, mä en usko tuohon yhtään, niin mitään Keke-jengi alkaa olla tällä hetkellä sellaisessa iskussa. Vepsu on vasta ok, Vepsu on ollut vähän heikko, mutta niin peliesitys aivan järjettömän hyvä. 3 maalia nyt, hei. Alkaa näyttää hei oikeasti teidän kannalta pahalta. Ei kiinnosta, ei tiedä, kiinnosta yhtään. Stadin Kingit, Prakun Gattuso tulee tänne Tammelaan tempaseen kuule kaikilta teidän taitopelaajilta jalat alta ja se on siinä. Mä voin kuule sulle sanoa poika, että Stadin Kingit on aika pientä, kun niillä on pojat pitää ääntä. Ja tiedätkö mikä on kaikkein merkittävä juttu? Prakun Gattuso on aika kevyttä kauraa, kun Kauksun Arda Turan heittää. Pikku neppiä. Se on siinä. Tuppe, onko se kunnossa? Sulla on pakka ihan sekas. No joo, ehkä aavistuksen, mutta on vaan niin pirun iso matsi tulossa hei. Ja tässä helatorstaina. Joo, voittopeli vielä alla, niin oikeesti tässä alkaa olla niin aika kovat vipas. No, oh. Mennäänkö rauhoittumaan tonne ylös kahville? Joo, no se periaatteessa on kyllä ihan hyvä. Joo. Joo.